Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Maanantai-päivää edellään tänään ja just äsken kävin viemään Nellan eskariin. Kiia meni kasiksi kouluun. Mä oon Alman kanssa käynyt jo pihalla, pikku kävelyllä. Ja nyt sitten seuraavaksi mä menen katteleen noille pupuille jotain rouskutettavaa tuolta jääkaapista ja sitten mä ajattelin, että mä tänään teen semmosen niinku suurputsauksen tänne näitten Täplän ja Taavin huoneeseen ja häkkeihin ja laitan tip-top kaiken täällä kuntoon. No niin, Taavin häkki on siivottu. Mä laitoin ton pesäkopin vähän eri paikkaan, niin Taavilla on ihmettelemistä, että mitäs täällä tapahtuu. Sä saat nyt olla vähän aikaa siinä, niin mä siivoan ton toisen. Okei, mulla on täällä taas tämmönen pikku projekti menossa. Oi, hyvänä aikaa. No mitä täplä? Joo, tässä on Noi, katso miten se noi. Alma katso, että mikä siinä on. Joo, siis Täplällä ja Taavilla on aivan mahtava tää häkki. Molemmilla on omat kerroksensa tuolla. Ja Täplä ja Taavi oikeasti tosi hyvin viihtyy aina yöt ja sen hetken kun toinen kani on lattialla, niin ne viihtyy tosi hyvin tuolla niin kuin omassa lukaalissaan. Mutta siinä kävi vähän sitten sillä lailla, että tämä Täplä yhdessä vaiheessa hoksas tuolta sen häkistä yhden nurkan, johon se sitten pissi. Ja no sen tietää, että kun kani pissii puulle, niin siitä ei hajut hirveän hyvin lähe. Ja sit mä oon niinku miettinyt, että voi peppu, että mitä tehdään. Mut sit mä ajattelin, että no ei hätä oo tämän näköinen, että siis tämähän on vaan mahtava häkki. Niin jos tän nostais nyt talven ajaksi, esimerkiksi tonne meidän autokatokseen. Ja sit ensi kesänä, niin tän vois nostaa johonkin tohon pihalle ja sit Täplä ja Taavi vois kesällä olla sitten pihalla silleen, että tekis tähän häkin ympärille vaikka näistä ison aitauksen ja sit ne tais olla niinku pihalla. Katsokaa miten rennosti Täplä ja Almakin on tässä niinku vierekkäin. Aivan niinku ei mitään. Täpläkin on aivan niinku vaan, jaha, mikäs tossa? No niin, täällä ollaan tässä vaiheessa. Voi hyvänen aika, mitähän tuo mies taas sanoo, kun mä taas oon täällä keksinyt. Just vasta vaihettiin se ovi tonne häkiin toiselle puolelle ja nyt mä täällä jo muutan. Ai voi. Otin äsken tuosta ton oven irti, siirsin tonne. Ja nyt olisi tarkoitus vetää tää häkki sitten pois tuolta huoneesta, jotta mä pääsen pesemään sitä oikein perusteellisesti. Ja no niin, häkki on huoneesta pois. Sitten mä oon täällä repinyt. Tän listan mä revin jo aikaisemmin irti, mut sit mä revein tosta listan ja ton kaapin tuolta nurkasta. Ja tää kaappi lähtee pois tästä huoneesta. Mä ajattelen, että me kannetaan se tonne varastoon. Siellä ei voi koskaan olla liikaa säilytystilaa, niin tää menee sinne. Ja. Joo. Homma etenee. No niin, nyt on laitettu noi verkot ja sit lattialle noi levyt. Nyt mä alan laittamaan näitä pehmusteita ja muita juttuja tuonne pohjalle. Nyt Täplän puolella on pesty vessa. Sit pesin myös ton laatikon ja pesin myös ton heinäboksin sekä vesikupin ja tuon ihan vettä. Minä loiskutin, ei oo pissaa. Mulla on pihalla kuivumassa tähän se yksi alusta vielä. Se on ihan kohta kuiva, se oli yhdestä nurkasta vähän kosteen. Mä otan, että se kuivuu ja se tulee sitten tähän vielä.
Mutta nyt kello on ihan just yksi, niin mä lähden hakemaan Nellan eskarista. No niin, Nella haettu eskarista. Kaapista löytyi tämmönen vanaha musiikkimattoja. Aata, eikö paina? Tämähän oli mukava. Ollut varmaan kuinkahan kauan tuolla kaapissa, niin se on taas niinku uusi lelu. Okei, nyt alkaa olemaan pupujen lukaalit aika lailla niinku valmiita. Mulla on kaikki pyyhkeet ja fliissit nyt pesukoneessa, mutta sitten kun ne, mä heitän ne kuivariin ja sitten kun ne tulee sieltä, niin mä levitän niitä vielä tähän. Mitä? Kuivausrumpu. Niin sitten jos pupulla tulee vahinko tähän peiton päälle, niin sitten saa vaan ottaa siitä ja nakata pesuun. Mut joo, tämmönen nyt tällä kertaa. Kokeillaan tämmöstä ratkaisua. Jos taas vähän niinku helpompi sitten. En tiedä. Katsotaan. Nyt vien täplä uuteen kotiin. Täplä tuuma. Kato, missä sä oot. Sitten toki vielä täytyy johonkin nurkkaan tehdä niille sellaiset pesäkolot, mihin ne pääsee sitten piiloon. Tai sitten jos tähän laittaisi vaikka lakanan yli, niin sitten siinä olisi semmoinen suojattu nurkkaus, missä niillä olisi turvallinen sitten olla. Sitten tulee taavi. Alma pois. Alma, yritätkö olla sylikoira? Hää? Yritetään vastauksena kyllä. Tätkö minä haluaisin? Minä haluaisin. Hoho, pikkuhiljaa alkaa olla hommat paremmalla mallilla, mutta on tässä vielä tekemistä, mutta tämä täplä ja taavi valtakunta näyttää nyt tältä. Taas on vähän niin kuin muutettu täällä suunnitelmia. Heippa! Heippa! Emilia lähti. Joo. Joo, toi meidän terassi on aika jäätävän näköinen tällä hetkellä. Mä siis roudasin sinne semmosen Ikeaan semmosen kattoon asti melkein olevan kaapin. Ja sitten siellä on vaikka ja mitä. Katsotaan, kun mies tulee, että se on varmaan silleen tosi iloinen, että jes, kiva Janita, kun taas tämmöistä pikkuprojektia mulle tähän työpäivän päälle. Joo, mutta kotona näyttää vihdoin ja viimein aika siistiltä. Vielä kyllä imurointia ja lattianpesua olisi vailla, mutta nyt täytyy sanoa, että kun kello on varttiivalle 4 ja aamu 9:stä asti on touhunnut non-stoppina, niin nyt alkaa tuntua siltä, että ehkä ei enää jaksa. Täällä kanien huoneessa näyttää tältä. Täällä ollaan tyytyväisinä. Taavi on tuolla ja täplästä korvat näkyy. Kello on jo 5:15. Mies lähti
Nellan vanhempainiltaan. Tytöt on pihalla. Kiia oli kaverinsa kanssa täällä pitkän aikaa leikittämässä täplää ja taavia. Ja Taaville täällä tehty oikein kunnon radat ja kaikki. Miksi sä sullakin meni. Ei mennyt. Kato ne. Kaikilla, jotka valmistelee, niin niillä menee jalka koukkuun. Ne ei voi pitää suojaa. Se ei ole vaan. Kello vartyli 8 ja tytöt meni just äsken nukkumaan, lukivat pitkään tuolla yhdessä ja nyt ovat nukkumassa. Mä tuossa vähän siivoilin meidän pihaa. No? Joo, mä tuun sano. Tai oikeastaan tää meidän autokatosta ja terassia. Vielä toi terassi on kyllä kesken, mutta oli pakko tulla sisälle juomaan ja käytin Almaa samalla tuolla pissalla. Ja hieno, mikä lelu sulla on. Hieno. Hyvältä. Hyvältä. Katsotaan, jos me kerätään huomenna, kun huomenna on teillä ne treenit. No, Kiialla tanssia, sulla on jälkis. Ilta pelletit. Huomisaamun video on ihan kohta editoitu ja huomasinpa, että oon taas unohtanut lopettaa tämän videon. Niin, tulipa siitä mieleen, että lopetanpa nyt tämän päivän vlogin ihan tänä kyseisenä päivänä, kun oon tätä vlogia kuvannut. Kiitos todella paljon, että olit mukana mun päivässä ja huomenna jatketaan. Moikka!